Olkaa nyt varovaisia, pitäkää valot päällä. Öisin, että ei jää varmuuden vuoksi. Mä oon niin lähellä, jos mä vaan saisin kiinni yhden sellaisen. Mitä sä meinasit tehdä, jos sä saat yhden kiinni? Maailman parhaat tutkijat on epäonnistunut. Tää et oo mikään tiedemies. Pistä me päälle! Mä yritän älä huuna mulle! Oli me tuu takasin! Pitää korjata se! Unohda! Kenen saa? Mitä helvetin väliä? Pitää korjata!